friends, tänään on tosi exciting viikko, koska me tehdään muotinäytös koululla ja se on huomenna. Ja me ollaan siis valmistauduttu siihen nyt maanantai, tiistai ja keskiviikko ja sit on huomenna. Ja mä ajattelin, että mä teen siitä vlogin, niitä voitte nähdä vähän, että miten muotinäytöksiä järjestetään ja miten how it turns out. Mä tiedän, mä näytän ihan crazyltä just nyt, mutta on just tää huomenna pitää näyttää hyvältä, niin tänään pitää näyttää vähän oudolta. Mä oon siis stylisti siinä näytöksessä. Ja mä olin kans mallina siinä promo-videossa. Mä en tiedä, jos joku katsoi mun niinku tokan vlogin. Niin siinä me tehtiin sitä. Niin se näytetään kans siellä näytöksessä. Mut joo, se on nyt tämän päivän ohjelma. Eli mä menen nyt ekotunnille yhteen markkinointi-agency, tai se on ad agency, mainostoimisto suomeksi. Meillä on tunti siellä ja sen jälkeen mä menen takas koululle ja sit me tehdään sitä muotishowta. I hope it'll be fun. Mä toivon, että siitä tulee kyllä tosi kiva. Mä oon vähän silleen, että mä en tiedä mitä mä laitan päälle, koska siis me ollaan siellä niinku 10 illalla. Kello on nyt 10 päivällä, eli 12 tuntia, niin mä haluan jotain comfortable. Mä en tiedä. Mä oon vähän silleen, että pitäisikö mun vielä vaihtaa. En mä tiedä. Let's go. Siis mun laukku on niin painava. Mä luulen, että mun laukku on koskaan ollut näin painava. Ja nyt mulla on tosi kiire. Mä vielä heräsin niinku 8:40. Mä pitää lähteä 10 ihan vaan silleen, että mulla ei tule kiire. Mut nyt mulla on ihan hirveä kiire. Okei, mä oon nyt täällä, mutta mä fiilaan, että mä ehkä oon menossa väärään kerrokseen. Mä menin 12. Musta voi olla, että se on 11. Täällä on siis silleen, että tota nappia vaan pystyy painaa. Mä sit pitää laittaa niinku tuolta alhaalta. Niin, katsotaan nyt, jos mä oon oikeassa. Nythän mä oon totta kai eka täällä taas. Siis aina, every time. Mutta on kyllä aika cool tai silleen tulla tälleen, koska me saadaan coaching täältä. Niin. Siis näillä on kunnon teet ja kahvihommelit ja kaikkea. Wait, are you getting... Is that water? Oh. It says the machine is rinsing. Siis me katsottiin, että täällä on kaikki tällaisia coffee creamers. Tässä on caramel macchiato, tästä on vanilja. Siis täällä on joku tällainen cinnamon coffee cake. Mä laitoin sitä mun kahviin. Ja sit on... Tää on joku white chocolate. Siis mä en kestä, että täällä on... Siis tää on kunnon luksus oikeesti. Sorry guys, mä en oikein tiedä, mitä tuossa tapahtuu. Mä vähän unohdin kuvaa, mutta ne kanssa sanoi, että me ei harjoituksista saada ottaa kuvia tai videoita, niin mä yritin vähän tälleen sneak peekkaa videoita, mutta mulla on siitä showpäivästä, joka tulee ihan kohta, niin paljon enemmän videoita, niin siitä tuli sitten kunnon vlogi. Mut joo, tässä oli yksi luukki, minkä mä tein. Tossa mun malli, ja sit se harjoittelee sen toista luukkia tossa. Siis tänään oli kyllä niin hektinen päivä, että mä en oikeesti edes ehtinyt kuvaa mitään, mutta I promise, että huomenna mä kuvaan enemmän ja kuvaan hyvin, mutta siis kello on nyt 10 ja me ollaan vihdoin valmiita. Meillä oli 2 rehearsalia. Joo, huomenna on sit showday ja katsotaan miten menee. Okei, tänään on showday. On hirveä vaatedilemma, koska mä kellosin, että mä otan tämän mustan karvatakin. Sitten on täällä altalainen pitsipaita. Mutta periaatteessa mä haluaisin laittaa mun mustan tällaisen nahkatakin. Mutta kun täällä tulee kylmä, jos mä oon ulkona, mutta täällä tulee kuuma, jos mä oon sisällä. Mä voin periaatteessa sisällä olla tässä, mutta I like the fur detail, koska sitten saa varmaan kaikkia kuvia. Mut joo, tänään tulee tosi hektinen päivä. Eilen oli tosi hektinen päivä ja mä en ehtinyt kuvaa ihan niin paljon kuin mä olisin halunnut. Mutta toivottavasti tänään mä ehdin paremmin. Mä otan mun kameran mukaan, niin sit saadaan kunnon video tästä päivästä. How are you feeling? Are you excited? I'm so excited. Yeah. I'm kind of nervous too about the quick changes, but it'll be it will. so sweet. Yeah. But it's kind of like satisfying, like when the wrinkles come. Hee. Oh, Katie, it's a video. Katie, you haven't been in my vlog yet. How are you? Are you excited? Yes. Yes. Is it good? Look at this makeup. Oh my god.
Wait, what segment is this for? REM and Awakening. I'll do a reveal soon, yeah. Okay, this is after. The after, oh my god, look at this. Wow. Found. Hei, niillä on kunnon meikit, voiko sä näyttää sun kynnet? Näillä mennään. Mä en osaa käyttää tietokonetta näköt. Tietokonetta? Eiku, ai niin, ne on niin isot. Mutta tänään näytetään hyvältä. Joo. Okei, moi kaikki! Moi kaikki, me ollaan nyt backstage. Toi fashion show alkaa 45 minuutin päästä. Ja me ollaan work hard, very hard. Ja kohta on showtime. Let's go! Like it would piss me off if somebody don't put something correctly, and I'm just like. So quiet, please. Siis on ollut niin hektinen päivä ja mä aloin siis ottaa kuvia noista malleista, että ehkä nyt career change musta tulee fashion photographer, mä voin laittaa ne tähän. Joo, mutta siis mun mielestä se on tosi kiva. Nyt mä oon ihan sillä, että miksi mä oon stylisti, se olisi paljon kivempaa olla valokuvaaja. Kohta alkaa. Alright guys, we're gonna get ready to start. We're gonna get ready to start. How are you feeling? Mikä sä olit finance executive? Treasurer, yeah. Onks tu... No, beautiful. How do you guys feel the show is done? Oh. So good. So, yeah, you worked so hard. We all did. Yeah. I enjoyed while walking at the end. Yes. Amazing. Yeah. 10 out of 10. 10 out of 10. We're getting dinner. What? Are you gonna post it where? YouTube. YouTube? YouTube, yeah. But probably TikTok too or something. Yeah, that'll be cool. Yeah. This is gonna be the end of my vlog for today. Yeah.